Meidän täytyy kirjoittaa ostoslista. Onko meillä vielä leipää kotona? Ei, leipä on ihan loppu. Sitten kirjoitan leipää listalle. Tarvitsemme myös juustoa illalliselle. Totta, jääkaapissa ei ole enää juustoa. Paras olisi viipalejuusto leivälle. Hyvä, lisään viipalejuuston. Entä makkara? Joo, otetaan paketti kinkkua tai salamia. Ehkä myös jotain kasvisvaihtoehtoa. Kyllä, voimme ostaa kasvisleikkelettä. Tarvitsemmeko myös voita tai margariinia? Joo, voi on melkein loppu. Kirjoita sitten myös voi. Hyvä, voi on nyt listalla. Miten hedelmien laita? Omenat ja banaanit sopivat viikolle. Ehkä myös apelsiineja vitamiineiksi. Hyvä idea, lisään appelsiinit. Tarvitsemmeko vihanneksia ruoanlaittoon? Kyllä, tarvitsemme tomaatteja salaattiin. Ehkä myös kurkkua ja paprikaa? Joo, kurkku ja paprika tulevat listaan. Entä sipuli ja valkosipuli? Totta, tarvitsemme niitä melkein aina. Kirjoita siis sipuli ja valkosipuli. Selvä, merkitsin ne. Onko meillä vielä munia? Katso nopeasti jääkaapista. Meillä on vain 2 munaa jäljellä. Sitten ostamme uuden kennon munia. Tarvitsemmeko jogurttia tai rahkaa? Kyllä, jogurtti on tärkeä aamiaiselle. Luonnonjogurtti vai maustettu? Mieluiten luonnonjogurtti. Entä pasta tai riisi? Pastaa on vielä, mutta riisi on melkein loppu. Kirjoita sitten riisi. Hyvä, riisi on nyt listalla. Tarvitsemmeko juomia? Ehkä vettä ja mehua. Kirjoita mineraalivettä ja appelsiinimehua. Tehty. Onko meillä nyt varmasti kaikki tärkeä? Luulen, että nyt on tarpeet pariksi päiväksi. Hienoa, mennään sitten heti. Tässä on hedelmäosasto, katsotaan ostoslistaa. Ensimmäisenä listalla ovat omenat ja banaanit. Omenat näyttävät tuoreilta ja ovat tarjouksessa. Mitä lajia otamme, vihreitä vai punaisia omenoita? Minä valitsen mieluummin punaisia omenoita. Kuinka monta ostamme? 2 kiloa riittää viikoksi. Sitten laitan omenat pussiin. Älä unohda punnita omenoita. Totta, vaaka on tuolla edessä. Pidän pussia jo valmiiksi. Hyvä, nyt liimaan tarran päälle. Seuraavaksi otetaan banaanit. Banaanit eivät saa olla liian vihreitä. Nämä tässä näyttävät tarpeeksi kypsiltä. Kuinka monta banaania otamme? Otetaan 6 kappaletta. Hyvä, nekin menevät pussiin. Entä appelsiinit mehua varten? Kyllä, appelsiinitkin ovat listalla. Nämä appelsiinit ovat Espanjasta. Sitten otamme 1 kilon appelsiineja. Haluatko ostaa myös viinirypäleitä? Kyllä, mutta vain pienen rasian. Vihreät rypäleet näyttävät hyviltä. Totta, otetaan ne. Onko meillä muuta hedelmää listalla? Kyllä, halusimme ostaa myös mansikoita. Mansikat ovat valitettavasti aika kalliita. Sitten emme osta mansikoita. Entä päärynät mansikoiden sijaan? Kyllä, päärynät ovat hyvä vaihtoehto. Sitten otan 4 päärynää. Olemmeko nyt valmiit hedelmien kanssa? Kyllä, kaikki hedelmät on kerätty. Mennään sitten vihannesosastolle. Maito on listan ensimmäisenä. Tarvitsemmeko täysmaitoa vai kevytmaitoa? Otetaan kevytmaitoa. Kuinka monta pakkausta tarvitsemme? 2 pakkausta riittää. Laita ne kassiin. Seuraavaksi tarvitsemme jogurttia. Maustamatonta vai marjajogurttia? Mieluummin maustamatonta, ilman sokeria. Ostamme yleensä tätä merkkiä. Kyllä, se on hyvä ja edullinen.
Kuinka monta purkkia otamme? Otetaan 4 purkkia. Hyvä, ne lisää mukaan. Juusto puuttuu vielä. Juusto on alhaalla hyllyssä. Viipalejuustoa vai palajuustoa? Viipalejuusto on kätevämpää leivälle. Tämä laatu maistuu meille molemmille. Kyllä, otetaan se. Tarvitsemmeko myös voita? Kyllä, voi on myös listalla. Suolattua vai suolatonta voitaa? Suolatonta, kiitos. Hyvä, otamme tämän paketin. Ostetaanko myös kermaa? Ei, kermaa emme nyt tarvitse. Entä rahka? Totta, rahkalle olisi käyttöä. Sitten otan 1 purkin rahkaa. Onko meillä nyt kaikki kylmä hyllyltä? Luulen, että olemme valmiit. Sitten voimme jatkaa seuraavalle käytävälle. Tarvitsemme alkoholia juhliin. Olut on listan kärjessä. Vaalea vai tumma? Otetaan molempia, kaikille makuja. Sitten otan 2 sixpackia. Tarvitaanko myös alkoholitonta olutta? Kyllä, pieni valikoima on hyvää. Nyt tulee viini. 1 punainen ja 1 valkoinen viini. Kuiva vai puolikuiva? Mieluummin kuiva. Nämä pullot ovat tarjouksessa. Otetaan 2 pulloa kumpaakin. Pitäisikö ostaa myös kuohuvaa? Kyllä, juhlan alkuun. 1 vai 2 pulloa? Mieluummin 2, varmuuden vuoksi. Entä väkevät? 1 vodka kokteileihin riittää. Tarvitaanko rommia tai giniä? Ei, se on liikaa. Sitten puuttuvat vielä mikserit. Otetaan appelsiinimehua ja tonic-vettä. Tarvitsemme myös jääpaloja. Haemme ne pakastealtaasta. Onko kaikki juomien osalta? Kyllä, valikoima on nyt valmis. Nyt tarvitsemme vielä naposteltavia juhliin. Kyllä, naposteltavat ovat tosi tärkeitä. Sipsit ovat listan kärjessä. Paprika vai suola? Parasta ottaa molempia laatuja. Sitten otan 2 pussia kumpaakin. Entä tortilla sipsit? Kyllä, nachoihin ne ovat täydellisiä. Silloin tarvitsemme myös dippiä. Rakastan juustodippiä. Sitten otan heti 2 purkkia. Pitäisikö ostaa myös pähkinöitä? Kyllä, suolatut pähkinät maistuvat aina. Ostammeko maapähkinöitä vai cashewpähkinöitä? Otetaan 1 sekoituspakkaus. Entä suolatikut? Kyllä, ne ovat kevyitä ja rapeita. Laitan 1 paketin kassiin. Tarvitsemmeko jotain makeaa? Kyllä, suklaa ei saa unohtua. Tumma vai vaalea suklaa? Parasta sekoittaa. Sitten otan 2 levyä. Entä nallekarkit? Kyllä, monet vieraat pitävät niistä. Otan ison pussin. Onko meillä tarpeeksi naposteltavia kaikille? Kyllä, niiden pitäisi riittää juhliin. Sitten naposteltavat ovat valmiit. Nyt olemme vihdoin kassalla. Joo, kassi oli aika täynnä. Laitoimmeko kaiken hihnalle? Luulen, että kaikki on siinä. Juomat ovat melko painavia. Juhlat sujuvat hyvin. Laitoitko munat varovasti? Kyllä, ne ovat ihan päällä. Hyvä, silloin ne eivät hajoa. Haluatko sinä maksaa vai maksaanko minä? Minä maksan tänään. Käteisellä vai kortilla? Maksan kortilla. Toivottavasti laite toimii. Se toimii yleensä aina. Tarvitsemmeko kuitin? Kyllä, ota se mukaan. Kassahenkilö skannaa kaiken nopeasti. Meidän täytyy pakata hyvin. Minä pakkaan kevyet tavarat. Sitten otan painavat pullot. Kassit tulevat melko täyteen. Onneksi meillä on tarpeeksi kasseja. Muistitko palautuspullot? Kyllä, pantti on jo vähennetty. Hienoa, sitten hinta on oikea. Se tuli silti vähän kalliiksi.
Niin, juhlat eivät ole halpoja. Mutta meillä on nyt kaikki. Aivan, se on pääasia. Noin, maksu on valmis. Voimme lähteä kohta. Kiitos avusta ostoksilla. Ole hyvä. Yhdessä se käy nopeammin. No niin, olemme taas kotona. Hyvä, laitetaan kaikki jääkaappiin. Laitan ensin maidon sisään. Pane maito taakse. Kiitos. Selvä, siellä on kylmempää. Laitan jogurtin yläosaan. Juusto menee keskitasolle. Pistä voi oven lokeroon. Joo, siellä se aina on. Munat tulevat munahyllyyn. Hyvä, sitten ne ovat turvassa. Tomaateja ei laiteta jääkaappiin. Totta, ne jäävät keittiöön. Mihin laitamme kurkut? Ne voivat mennä vihanneslaatikkoon. Laitan juomat alahyllylle. Jääkaappi on nyt aika täysi. Kyllä, mutta kaikki mahtuu. Hetkinen, jotain puuttuu. Mitä tarkoitat? Emme ostaneet appelsiinimehua. Aivan, se unohtui. Se oli kyllä listassa. Voi ei, harmillista. Tarvitsemmeko mehun heti? Kyllä, juhliin se olisi tärkeä. Sitten pitää lähteä uudestaan. Tai otamme omenamehua appelsiinimehun sijaan. Meillä on omenamehua kellarissa. Sitten ongelma on ratkaistu. Hyvä. Säästämme toisen reissun. Ostimmeko kaiken muun? Kyllä, loput ovat mukana. Laitan vielä naposteltavat kaappiin. Sipsit menevät kaappiin. Suklaan nostan ylähyllylle vielä. Toivottavasti emme syö niitä ennen. Se on vaikeeta. Jääkaappi näyttää nyt hyvältä. Kyllä, olemme hyvin valmistautuneet. Vieraat voivat tulla. Aivan, nyt puuttuu vain hyvä mieli enää. Aloitetaan nyt ruoanlaitto. Joo, haen ensin kaikki ainekset jääkaapista. Minä pesen jo vihannekset. Tomaatit pitää pilkkoa pieniksi. Leikkaan tomaatit kuutioiksi. Sitten otan kurkun salaattiin. Leikkaanko myös sipulin? Kyllä, mutta varovasti. Ei hätää, olen varovainen. Keitän sillä välin pastan. Kuinka kauan niiden pitää kiehua? Noin 10 minuuttia. Sitten laitan ajastimen. Kiitos, se auttaa. Tarvitsemmeko myös valkosipulia? Kyllä, vähän valkosipulia tuo makua. Murskaan 1 kynnen. Tuoksuu jo hyvältä. Lämmitänkö öljyn? Joo. Pannulla kiitos. Öljy on nyt kuumaa. Lisää sitten tomaatit. Noin, tomaatit ovat pannulla. Sekoita hitaasti, kiitos. Okei, sekoitan varovasti. Maustan suolalla ja pippurilla. Haluatko myös yrttejä? Kyllä, vähän basilikaa olisi täydellistä. Pasta on pian valmista. Sitten valutan sen. Katanko pöydän? Joo, laita lautaset ja lasit esille. Teen sen heti. Ruoka on melkein valmis. Se näyttää tosi herkulliselta. Yhdessä kokkaaminen on hauskaa. Kyllä, ja se on paljon nopeampaa. Sitten vieraat voivat pian tulla. Odotan iltaa jo innolla. Juhlat ovat tosi mukavat. Kyllä. Olen iloinen, että moni ystävä on täällä. Musiikki sopii tunnelmaan hyvin. Kyllä, se ei ole liian kova eikä liian hiljainen. Vierailla on hyvä olo. Sen huomaa, kaikki nauravat ja juttelevat paljon. Ruoka maistuu myös hyvin. Kyllä, salaatti on melkein loppu. Hyvä, että valmistimme tarpeeksi. Kyllä, ostokset kannattivat. Juomat ovat myös suosittuja. Onneksi hankimme tarpeeksi. Pidän rennosta tunnelmasta. Minä myös. Tunnelma on kodikas. On hienoa nähdä kaikki yhdessä. Kyllä, tällaisia iltoja tarvitsee. Vaiva todella kannatti.
Ehdottomasti. Nautitaan hetkestä. Kyllä, tehdään niin.